Yleensä syntyy vaikeuksia, kun vokottelee varattua naista. Jari Tervon Mahti häät, keskiviikkoiltana Kakkosella. Katsomaan suotiosta. Ei mulla ole sulle vipata, jos siitä on kysymys. Ja. Käy katsomassa äitiä, kun nyt oot kerran alkanut sukulaisissa käydä. Kyllä, kyllä. Oikein mukavaa torstaita TV2 ja tervetuloa seuraamaan ohjelmiamme. Swingillä aloitetaan, sillä sitä on tulvillaan kultainen hetki, eli iltapäiväelokuvamme. Musikaali kertoo Jimistä, jolle huuliharppu ja swing merkitsevät elämää, mitä taas nuoren miehen kärttyisä sitä ei ollenkaan halua ymmärtää. Kumman tahto voittaa, sitä lähdetään nyt katsomaan.